Tervehdys. Seuraavassa mä pohdin valtion yritysomistuksia hieman kriittisemmästä näkökulmasta. Ja ensinnäkin pitää todeta, että yllättävän vähän Suomessa taloustieteilijät on kritisoineet valtion yritysomistuksia. Ehkä kaikkein näkyvimmät kriitikot, jos puhutaan tutkijoista, niin on Aalto-yliopiston rahoituksen laitokselta Mikko Leppämäki ja Vesa Puttonen. Ja olen viitannut tuossa raportissani Mikko Leppämäen kansantaloudellisessa aikakauskirjassa 2003 julkaistuun juttuun, mutta esimerkiksi professori Vesa Puttonen hän on näitä valtionomistuksissa erinäisissäkin yhteyksissä tässä viimeisten kymmenien vuosien aikana tuonut esiin. Mutta ensinnäkin Leppämäki toteaa, että tämän niin kuin itsestään selvänäkin pidettävän asian, että valtion tehtävänähän ei ole harjoittaa tuotantotoimintaa ainakaan sellaisilla aloilla, joissa valtiolla ei ole mitään erityistä intressiä, kuten esimerkiksi huoltovarmuus. Ja ongelmallista, jos puhutaan tällainen niin kuin yksityisten sijoittajien kannalta, on se, että valtion on omistajana hyvin vaikea sitoutua johdonmukaiseen omistajapolitiikkaan, koska aina 4 vuoden käytävissä eduskuntavaaleissa poliittiset voimasuhteet voivat muuttua ja silloin myöskin valtion omistajana taas intressit voivat muuttua. Eli tavallaan tämä tämmöinen valtionyhtiöiden toimintaan liittyvä tämmöisen pääomistajan käyttäytymisen epäsymmetria ja päätösten ennakoimattomuus tekevät siitä arvaamattoman partnerin muiden omistajien näkökulmasta. Ja rahoituksen alalla tiedetään myöskin, että valtionyhtiöiden arvostus, jos mietitään tämmöistä rahoituksessa käytettävää price per earnings, PE-suhdelukua, niin se valtionyhtiöiden arvostus on keskimääräistä alhaisempi, johtuen juuri tästä poliittisesta riskistä, jota valtion omistukseen liittyy. Eli yksityisten sijoittajien kannalta valtion omistukset eivät tee sitä pörssiyhtiöstä ainakaan niin kuin houkuttelevampaa. No, sitten myöskin muun muassa Leppämäki ja myöskin Puttonen ovat todenneet, että on jopa mahdollista niin, että jos valtio luopuu määräysvallastaan pienentää omistamansa pörssiyhtiön omistusosuutta, niin se saattaa jopa tällöin kasvattaa sitä yhtiön arvostusta yksityisten sijoittajien näkökulmasta, jolloin myöskin se vähentämällä sitä omistusosuutta valtio saattaa jopa kasvattaa sitä omistuksensa arvoa. Eli tosiaan nämä Leppämäen ja Puttosen kommentit ovat pitkälti täältä niin kuin rahoituksen ja nimenomaan yksityisten sijoittajien näkökulmasta. No sitten toinen, mihin olen paljon viitannut jo aiemmissakin videoissa, niin on taloustoimittaja Hannu Leinosen 10 vuotta sitten Evalle tekemä raportti, jossa Leinonen pohtii kriittisesti valtion omistusta. Ja tässä tiivistettynä 5 syytä, miksi valtio on huono omistaja. Ja ehkä niin kuin itse lähtisin liikkeelle ihan periaatteellisella tasolla tuosta kohdasta 3, eli liiketoimintaan liittyvät riskit eivät kuulu veronmaksajille. Eli ihan periaatteessa tähän valtion tehtävänähän ei ole harjoittaa tämmöistä riskikästä liiketoimintaa, joten ylipäätään tämmöiseen valtion omistajuuteen pitäisi suhtautua hieman kriittisemmin. No sitten ensimmäisenä pointtina tuo valtion omistus politisoituu on sama, joka Leppämäkikin tuossa edellä viittasin Leppämäen artikkeliin. Eli tosiaan aina vaaleissa poliittiset voimasuhteet voivat muuttua ja silloin tosiaan se lisää epävarmuutta. Mutta sen lisäksi tietenkin jos tavallaan sillä omistuksella on jotain tämmöistä niin kuin esimerkiksi työllisyyteen liittyviä tai alueelliseen kehitykseen liittyviä intressejä, niin tavallaan silloin sekin myöskin tavallaan sitten lisää tämmöistä poliittista riskiä. No sitten mihin ehkä on vähemmän kiinnitetty huomiota on se, että valtio-omistajana voi syrjäyttää yksityistä omistusta, myöskin yksityistä yritteliäisyyttä kilpailumarkkinoilla
voi heikentyä tämän valtionomistuksen myötä. Ja sitä myöten tuo pointti 5, että valtionomistus alentaa koko talouden suorituskykyä, niin tavallaan sitten tämä on ehkä pointti, joka tässä nykyisessä heikossa talouskasvun ja tuottavuuskasvun tilanteessa on kiinnitetty aivan liian vähän huomiota tähän valtion yhtiöiden ja myöskin kuntien omistumien yhtiöiden tavallaan tätä talouden dynamiikkaa heikentävää roolia. Ja sitten myöskin tuo pointti 4, että valtio-omisteiset yhtiöt ovat jäykempiä, eli Leinosen mukaan valtioyhtiöllä on taipumus pitää tarpeettoman suurta henkilöstöä, jolle se maksaa tuottavuuden nähden liian korkeita palkkoja. Niin tästä on myöskin saatu ihan äskettäin myöskin aika vahvaa kausaalista evidenssiä koskien, tässä perustui tähän Suomen ähm, valtion yritysten aiempiin yksityistämisiin, jossa ihan toimipaikkatasolla havaittiin, että yksityistämisen myötä toimipaikan tuottavuus kasvoi. Tästä tarkemmin tuossa raportissani, johon tämä esitykseni perustuu. Eli tosiaan, vaikka on niin kuin useita syitä uskoa siihen, että valtion omistus voi heikentää tuottavuutta, tehokkuutta, jäykistää talouden dynamiikkaa, niin siltikin meillä suhtaudutaan näihin valtion omistuksiin yllättävänkin positiivisesti. No jatkan vielä tuosta Leinosen kirjoituksesta, että Leinonen käyttää aika kärkevääkin kieltä tässä valtionyhtiöiden kritiikissä, mikä ehkä saattaa osittain sit myöskin viedä kirjoituksen uskottavuutta, mutta mielestäni olen itse kuitenkin hyvin pitkälti Leinosen kanssa samoilla linjoilla, ja Leinonen tuo useitakin hyviä pointteja. Et esimerkiksi se, että Suomessa myöskin tämä yhtiöiden omistus tahtoo olla semmoista hyvinkin pysyvää, eli tosiaan yli 100 vuoden jälkeenkin tämmöiset ja vuosikymmenien jälkeenkin tavallaan perustelut, jotka joskus aikoinaan on ollut sille, että valtio lähtee omistajaksi johonkin yritykseen, niin tavallaan niitä pitäisi myöskin niin kuin aikaa myöten myöskin pystyä tarkastelemaan kriittisemmin ja perustelemaan, että onko valtion perusteltua olla mukana. Ja kuten Leinonenkin on korostanut, niin tavallaan se valtion omistajuuden pitäisi olla tarkkaan harkittu ja erityisesti väliaikainen erityiskeino. Eli jossakin tapauksessa tosiaankin valtion omistus voi olla perusteltu teollisuuspolitiikan väline, mutta se pitää olla hyvin perusteltu ja yleensä väliaikainen erityiskeino. Ei mikään, että kymmeniä tai satoja vuosia valtio omistaa mukana yritystä. Ja tosiaan tämä tämmöinen valtio-omistaminen voi niin kuin tosiaan syödä elintilaa sekä yksityisiltä omistajilta, investoinnilta että yksityisiltä yrittämiseltä. Ja ongelmallistahan tässä on se, että tavallaan tämä kansallinen ajattelutapa voi jopa vääristyä. Ja tästä on jonkin verran merkkejä, kun katsotaan, että kuinka suuri tämä valtionyhtiöiden omistusosuus suhteessa BKT on Suomessa verrattuna esimerkiksi muihin Länsi-Euroopan maihin. Ja sitten vielä yksi hyvä pointti, jonka nostan tuosta Leinosen tekstistä, on se, että tosiaan jos on periaatteessa jotakin tämmöisiä sinänsä hyviäkin perusteluita valtion puuttua markkinoiden toimintaan, niin välttämättä se yrityksen omistajaksi lähteminen ei ole ainoa keino, jota valtio voi puuttua markkinoihin. Eli periaatteessa esimerkiksi erilaisten sääntelykeinoin valtio voi aivan hyvin saavuttaa ne strategiset tavoitteensa tai tämmöisten normin. Eli ei aina välttämättä tarvitse olla valtion mukana omistajana ja välttämättä se omistaja sinänsä ei edes niin kuin, auta saavuttamaan sellaisia tavoitteita. Esimerkiksi jos puhutaan jostakin monopoliyhtiöistä tai vastaavista.
No otetaan sitten vielä esimerkkinä, tosiaan tämä Leinosen teksti oli vuonna 2016, eli 10 vuotta sitten, mutta otetaan nyt esimerkiksi nyt sitten tämä surullinen tuoreempi esimerkki, esimerkiksi energiayhtiö Fortumista, ja tunnen tosiaan tämän energia-alan, itse olen energia-alaan paljonkin perehtynyt, joten siinä mielessä tämä on tuota, tuttu esimerkki. Ja mielenkiintoista, että esimerkiksi Mikko Leppämäki jo 2003 totesi, että valtionyhtiöt ja valtio-omistajana eivät ole Suomessakaan juuri tulleet tunnetuiksi siitä, että ne olisivat olleet erityisen taitavia operoijia liike-elämässä. Ja tästä nyt hyvä esimerkki myöhemmin on tämä Fortum. Eli ensimmäinen erikoinen päätös Fortumilta vuonna 2013 oli myydä Suomessa ja Pohjoismaissa omistamansa sähkön siirto- ja jakeluverkkomonopolit. Ja tässähän taustalla oli oikeastaan ahneus siinä mielessä, että vaikka tämä sähkön siirto- ja jakeluverkkotoiminta on hyvinkin alhaisen riskin toimintaa, niin Fortumin johdossa todettiin, että tuottoaste ei vastaa sitä, mitä osakkeenomistajat ja pääasiassa tietenkin yksityiset osakkeenomistajat oli asettaneet tavoitteeksi, joten Fortumin täytyy sitten hakea suurempaa tuottoa suuremmalla riskillä. Ja erikoista tietysti tässä on se, että valtio omistajana ei tähän puuttunut, vaan siunasi Fortumin johdon päätökset. Ja mitä sitten Fortum näillä tämmöisestä alhaisen riskin monopoliverkkotoiminnasta saamillaan tuotoilla sitten hankki, niin Fortum lähti aika suurella riskillä sitten sijoittamaan voimalaitoksiin ensin Venäjällä ja myöhemmin Saksassa. Ja tämä liiketoimintariskihän sitten realisoitui hyvinkin vastenmielisellä tavalla Venäjän aloitettua hyökkäyssota Ukrainassa vuonna 2022, jolloin sitten tämä Fortumin Venäjälle no Venäjällä tehtävistä sijoituksistahan käydään edelleenkin oikeutta ja ei ole varmaa, että kuinka suuret tappiot Venäjältä tuli, mutta todennäköisesti hyvinkin suuret. Samoin sitten Saksassa tehdyt Uniper-kaupat, jotka olivat hyvinkin riippuvaisia Venäjältä tuodusta maakaasusta, osoittautuvat myöskin hyvinkin tappiolliseksi. Ja jälkikäteen on sitten vähän selitelty, että ei näitä riskejä siinä vaiheessa tunnistettu. No, olen tässä ottanut muutamia uutisotsikoita vuosien varrelta, jotka havainnollistaa, että kyllä ensinnäkin näitä sähkön siirto- ja jakeluverkkojen myymistä kritisoitiin hyvinkin rajusti, varsinkin opposition puolelta. Ja kyllä jo vähänkin talousuutisia seuraavalle oli selvää, että kyllä nämä Venäjälle tehdyistä sijoituksissa oli hyvinkin suuret riskit jo useita vuosia ennen noita varsinaisesti riskien realisoitumista. Eli tämä Fortumin case oikeastaan havainnollistaa hirveän hyvin tätä hampaattomuutta, jotka valtion omistajana on ollut näiden yritystensä kohdalla, ja myöskin tavallaan tätä, miten se veronmaksajille koituu hyvinkin merkittäviä liiketoimintariskejä, ja myöskin tavallaan sitten poliitikot joutuvat usein sitten selittelemään jälkikäteen näitä valtion yhtiöiden tekevien skandaaleja, ja kyllähän näitä Fortumin lisäksi on riittänyt paljon muitakin tapauksia. No, seuraavassa videossa me siirryn sitten pohtimaan hieman kuntien omistamiin yhtiöihin, eli olen tosiaan keskittynyt tähän saakka pääasiassa valtionyhtiöihin, mutta vastaavanlaisia ongelmia liittyy tietenkin myöskin kuntien omistamiin yhtiöihin. Palataan siihen. Moi moi!